noista on pyrstötähti? En tiedä. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pyrstötähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, Muumipeikko? That is the stupidest thing Mitä I've sanoit? ever heard. Nanuska Muikkunen, mikä noista on pyrstötähti? Listen to me, all of you. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pyrstötähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, Muumipeikko? Mitä sanoit? Nanuska Muikkunen, mikä noista on pyrstötähti? En tiedä. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pyrstötähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, Stupidest thing Muumipeikko? I've ever heard. Mitä sanoit? Nanuska Muikkunen, vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pyrstötähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, Muumipeikko? Mitä sanoit? Nanuska Muikkunen, mikä noista on pyrstötähti? En tiedä. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Vielä edes näy, niin Että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. jos pyrstötähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, Listen Muumipeikko? to me, all of you. We are staying. Mitä We have a sanoit? great mean that you Nanuska worship me. Muikkunen, mikä noista on pyrstötähti? En tiedä.